Tulin maailmaan 30 vuotta sitten. Olen vaeltanut täällä tuhannesti. 10 000 liitä. Kulkenut vihreän ruohon rehevöittämillä virtojen partailla. Samannut rajaseutuja, missä ilma on sakeana punaista tomua. Keitin turhaan elämän eliksiiriä tavoitellessani kuolemattomuutta. Luin kirjoja ja kirjoittelin runoja historiallisista aiheista. Mutta tänään olen vetäytynyt kylmälle vuorelle. Tyynynäni virran vesi. Liat korvista puhdistava. Kerroksittain kallioita. Ennustukseni toiminut tänne asumaan. Litujen reittejä. Ihmisestä ei jälkeäkään. Entä mitä näen pihapiirissäni? Valkoisia pilviä syöelemässä tuhakiviä. Olen asunut täällä jo muutamia vuosia. Nähnyt keväiden ja talvien vaihtuvan yhä uudestaan. Tässä viesti kaikille rikkaille perheille. Tyhjästä maineesta ei seuraa mitään hyvää. Tuhansien pilvien ja virtojen keskellä elelee joutilas mies. Päivät hän vaeltaa vihreillä vuorilla. Yönsä hän nukkuu jyrkänteen juurella. Kevät ja syksyt kuluvat nopeasti. Mutta hänen mielensä on hiljainen. Vapaa tomun ja vaivan maailmasta. Miten viihtyisää olla tukeutumatta mihinkään. Tyynenä kuin syksyisen virran vedet. Olen aina arvostanut Taon seuraajia, pitänyt heitä läheisimpänäni. Silloin tällöin tapaan lähteensä pysäyttäneitä ystäviä tai vieraita, joiden kanssa jutellaan Zenistä. Puheella mysteeristä kirkkaana yönä konasti. Me tajuamme todelliseen olemuksemme. Jos etsit paikkaa, minne vetäytyä, kylmällä vuorella olet turvassa aina, tuuli täisissä. Sitä hienompää niitä kuuntelet. Puun alla harmaa hapsinen mies. Lukee mumisten Huang Laoa. 10 vuoteen hän ei ole palannut kotiin.